No niin, morjesta vaan kaikille. Nyt jatketaan tällä kertaa tätä R2D1-sarjaa, mikä silloin pikkusen unohtui, kun mä tätä aloin kuvailemaan. Ja olisiko se ollut niin, että 5 jaksoa taisi tätä tulla. Ja en kyllä muista, että mikä siinä sitten oli, että en tätä enempää tehnyt. Mutta ajattelin nyt jatkaa. Ja muistutuksena vanhoille katsojille ja tiedoksi uusille, että jos ihmettelette, että minkä takia tämä joukkue näyttää tältä, niin tässä oli ideana, että pelataan vain ja ainoastaan niillä pelaajilla, mitä ollaan paketeista saatu. Ja nämä nyt on kaikki noista kokoelmapaketeista tulleita pelaajia. Ja mä keräsin tuossa ton Calgary Flamesin, niin voitaisiin ne paketit nyt käydä avaamassa. Tänne oli tullut tää joku palaa peliin paketti, mutta tämähän oli vaan ja ainoastaan niitä sopimuksia sun muita. Tässä ei mitään muuta tullu. Jep. Kokoelmaa vaan kaikkia. Sit lähdetään ihan täältä ekasta paketista liikenteeseen. Toivottavasti saadaan jotain uusia vahvistuksia. Joukkueeseen olisi ihan mukavaa. No sieltä nyt jotain tuli, katsotaan sitten, että miltä se joukkue näyttää näiden pakettien jälkeen. Eihän meillä nyt hirveä häppöisiä pelaajia siellä vielä ollut, että käytännössä se nyt on ihan sama mitä täältä tulee, niin melkeinpä joukkueeseen menee sitten. Jos nyt vaikka jonkun erikoiskortin antaisi meille. Semmonen olisi ihan kiva yllätys. Teemu Pulkkinen. Joo. Tuli nyt joku vaikka 87 kortti, sekin olisi jotain. Frans Nielsen. Se meiltä löytyy. Nyt unohdin jo, että mikä mun paras kortti olikaan tuossa joukkueessa. No ei se joka tapauksessa häppänyt, olisiko se ollut se Jakupovi paras. Nyt ei hirveen hyvältä näytä kyllä. Viisi pakettia olisi vielä. Miikka Salomäki. Lotnikova. Neljä pakettia. Vermette, no sehän meillä on jo. Harmi. Ei nyt näytä hyvältä. Kolme pakettia vielä. Please, come on, nyt jotain järkevää. Teräväinenkin meillä on jo. Nyt ei ole tuuria, ei sitten alakuunkaan. Kaksi pakkaa. John Scott. Tonni kolikoit. Ja sit viimeinen paketti. Hukkaan taisi mennä kalkarikokoelmakin. Str-
Rauma, Smith Bell. No niin, ja sit lähdetään ekaa erää. Mä ton Stromin nostin ton Fisherin tilalle kakkoskenttään, mutta mitään muuta. Muita muutoksia siinä ei sitten tapahtunutkaan. Through center, making progress. Speeds right on goal. Saa nähdä, miten peli kulkee täällä ysi divaris. Right into the slot, tolppa. Off the goalpost. Philadelphia's controlling the play in the defensive zone. Oh, here's a chance now on the giveaway. Huge hit, possession's gone. Sehän komeasti kasaa sen tilanne. Saa nähdä, että minkälainen... Aha. Dodi. Niin olin sanomassa, että saa nähdä, että minkälainen toi vastustajan tiimi, sillä ainakin heti Henrik Sedin ja Patrick Marleux. Tasoero on pelaajien osalta ainakin kyllä hurjan kova. Pitching it to Sutter. Cranks one. Missed on the shot. Brings a shot. Did not find the net with the shot. No, ottakoon se kiekko siitä. Ihme säätämistä. Chicago's in their own end setting things up. Picks it up in his own end. In their own end, continue. Good work with the stick. Sieltä Jakubova. Really good move. Great. Ohi tosta. Come on nyt. Superb defensive play by Henrik Sedin. No niin, Klinkberg. Good work there. Drives to the crease. Siellä on. Chicago's got a 2-minute minor for goaltender interference. Siitä otti botti sit jäähän. Kiva. Kiva, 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 kiva. Got a piece of it. Chicago's in possession as they travel in their own end. Sieltä Forsberg. Ei, nyt hyyty kyllä. Tuleeko siitä? Kyllä. Filip iskee kahteen yhteen alivoimalla. Jees, siinä oli ensimmäinen erä. 4 laukausta, meillä 2 maalia, kaverilla 5 laukausta. Heads on to the corner. And the puck goes to Alex Galchenyuk, played for the Sarnia. Chicago's in their own end setting things up. Now it's ollut vähän semmoinen hiljaisempi erä, ei ole oikein tapahtumia ollut, siitä teräväinen. Ei mene, ei saa Forsberg. Ei lähde vetokaa enää lavasta. Tää olen Forsberg vähän hyytynyt. Ja sieltä uudestaan Forsbergille. He got in. Passing one off now. Ei saa vaan venytettyä sen. Two sticks together, they cancel. Nyt Kruger. Steps between the circles. Kruger's lost that puck in the offensive zone. He stick handled himself in a submission. That's a good solid deep one. That's the way to make him pay. No joo, ei se nyt häppönen ollut toi kakkoseräkään, mutta ollaan silti johtoasemassa. Oi helvetti, mikä moka. Ei saanut. Ei saanut siitäkään paikasta. Picked up by Marchand. Enormous hit. I saw that one coming from a mile away. Nice keep at the blue line to keep the attack going. And it's turned aside. Kyllä sillä paikkoja on. Mut meidän pronssiveska, se vaan pitää. No niin, Tomas Tatar. Up the wing skating with it now. Nice stand up poke check there. Look at this. Terrific glove save. Ei ollut kaukana. Pass attempt to Gallagher.
lapel to Kruger. No niin, Kruger. What a move on that one with the stick. And the puck got time for only this rush. Niin, sieltä Jakupov. Nyt tulee hyvän näköisesti. Philadelphia's penalty kill was significant. Mikä syöttö toi oli? Niin, ylivoimaa olisi taas tarjolla. Pari minuuttia erää jäljellä. Toivotaan, että toi ei nyt pääse tasoihin ainakaan tästä kampeamaan. Saadaan voitto kotiin. Keeps it going and neutralize. Siitä Bjugstad. Forsberg. Ei mene. We are in the final minute of what has been a tremendous hockey game. Scorches one. Save. Chicago's recoiling back in their own end. Looking to Forsberg. No niin, Forsberg. Sillä Forsbergilla on ollut niin monta paikkaa, että nyt tästä. Eikä mene, ei millään. Siitä, ja nyt syöttö sinne, minne pitäisi. Älä nyt polje, Vatanen, polje. Ei saa. 24 sekkaa. Siihen pysähtyi Forsbergin menoa kyllä komeasti. Uudestaan Forsberg. Joko nyt? Kyllä. Se oli siinä se matsi. Schwartz iskee. Neutralized face off win. And now it's directed to Hartnell. Let's it go. And a good save in the goal crease. Ja Evan Smith jatkaa huikeeta peliä. Does he have a target on his back? And the game is over. And so it's... Katsotaas nuo tilastot vielä, mitä ne sanoo. Veikkaan nyt kaverilla taisi olla pikkusen enemmän noita vetoja, mutta ei se mitään. No joo, olihan sillä. 5 vetoa enemmän. Ja ottelun tähdet, 3 tähteä on siinä. Klinkberg, Forsberg ja Smith. Toi on kyllä hyvä maalivahti toi Evan Smith, tykkään kovasti. Kokeilkaa ihmeessä, jos ette ole kokeillut. Joo, voitais oikeastaan tähän lopettaa nyt. Mä nyt koitan tätä sarjaa vähän aktiivisemmin tehdä, ettei taas tulisi semmosia hirveän pitkiä taukoja. Ihan hauska pelata välillä tämmöisellä ihan niin sanotusti perusjengillä. Et ei oo semmonen supertähtijoukkue, mikä mulla tällä ykköskäyttäjällä on. Tääkin on ihan hauskaa. Mutta ei mitään, jatketaan taas myöhemmin.